Venäjän paisuminen. Venäjä oli 1700-luvulle asti pieni, takapajuinen maa. Vahvat valtiaat, ensin Pietari Suuri ja sitten Katariina Suuri, nostivat kuitenkin maan eurooppalaiseksi suurvallaksi. Molemmat hallitsijat valloittivat lisämaita sotimalla. Lisäksi he uudistivat Venäjää eurooppalaistamalla sitä. Uudistusten vuoksi he joutuivat usein ristiriitaan ylhäisten pajarien, eli Venäjän aatelisten kanssa. Kasvava valtakunta. Puolan jako. Balalaikka. Ranskan vallankumous. Nälkäinen rahvas hyökkäsi 14. heinäkuuta 1789 Pariisin Bastiljin vankilaan. Pariisin köyhät, eli sanskulotit, olivat raivoissaan kuningas Ludwig 16, joka rahavaikeuksissaan oli pyytänyt säätyvaltiopäiviä korottamaan veroja. Se laukaisi Ranskan vallankumouksen. Maa joutui sekasortoon 10 vuodeksi. Ludwig teloitettiin 1793. Kumous päättyi 1799, kun kenraali Napoleon Bonaparte kaappasi vallan. Hirmuvalta. Uusi järjestys. Giljotiini. Katuja reunustivat kansalaiset. Kaikki aseissa. Toisilla keihäs, toisilla pyssy. Vaunu. Ne pysähtyivät keskelle laajaa kenttää, joka oli jätetty tyhjäksi mestauskavan ympäriltä. Kuulin kuninkaan lausuvan selvästi nämä ikimuistoiset sanat. Kuolen syyttömänä niihin rikoksiin, jotka on luettu viakseni. Annan anteeksi niille, jotka ovat aiheuttaneet kuolemani. Ja rukoilen Jumalaa, että vuodattamanne veri ei koskaan tulisi Ranskan päälle. Hän jatkoi vielä, kun hevosen selässä ratsastanut mies komensi rummut tärisemään. Samaan aikaan monet äänet huusivat kehoituksia teloittajille. He raahasivat kuninkaan giljotiiniin, jonka terä yhdellä iskulla katkaisi pään irti hänen ruumiistaan. Tämä kaikki tapahtui hetkessä. Nuorin kaartilainen, joka näytti suunnilleen 18-vuotiaalta, sieppasi heti kuninkaan pään ja esitteli sitä kansalle kävellen ympäri mestauslavaa. Napoleonin sodat. Napoleon Bonaparte menestyi Ranskan vallankumouksen kenraalina ja nousi maan johtoon 1799. Hän palautti järjestyksen ja taisteli innokkaasti Ranskan vihollisia vastaan. Loistavana sotilaana Napoleon kukisti Euroopan parhaat armeijat yhä uudelleen. Ranskan imperiumi Euroopassa oli 1807 suurin sitten antiikin Rooman. Espanjalaisia Napoleon ei kuitenkaan kyennyt kukistamaan, ja Britannian laivasto voitti hänen aluksensa Trafalgarissa. Vuonna 1812 Napoleon hyökkäsi joukkoineen Venäjälle. Sotaretki päättyi tuhoon, ja Napoleon joutui maanpakoon 1814. Waterloo. En unohda ikinä näkymää, joka ilta 7 avautui taistelukentällä. Divisioonassamme oli taistelun alkaessa ollut lähes 5000 miestä. Se oli vähitellen kuihtunut riviksi yksittäisiä kahakoitsijoita. Muutamia metrejä takanamme 27. rykmentti kirjaimellisesti makasi kuolleena.
Sieltä ei sattunut silmään muuta kuin miesten ja hevosten silvottuja jäännöksiä. En ollut koskaan kuullut taistelusta, jossa kaikki olisivat kuolleet, mutta tämä näytti olevan poikkeus. Samassa Lordi Wellington karautti luoksemme ja miehet alkoivat hurrata hänelle, mutta hän huudahti. Ei hurrata, pojat, vaan rynnätään eteenpäin, jotta voittomme olisi täydellinen. Keisari Napoleon. Piilukkomusketit. Taistelun tuoksinnassa oli elintärkeää, että jalkaväen sotilaat noudattivat käskyjä ja laukaisivat aseensa yhtä aikaa. Paraatikentällä heitä harjoitettiin pontevasti pitämään muodostelmat. Toinen rivi sotilaita seisoi valmiina, kun sen eteen polvistunut rivi tähtäsi. Upseerin antaessa käskyn molemmat rivit laukaisivat muskettinsa samanaikaisesti. Venäjän paisuminen. Etelämeri. Eurooppalaiset purjehtijat tutkivat Tyynenmeren eteläosia 1600- ja 1700-luvulla vallatakseen uusia maita. Espanjalaisia ja hollantilaisia seurasivat ranskalaiset ja britit. Englantilaista Cookia ja ranskalaista Bougainvilleä innosti myös tieteellinen uteliaisuus. Matkoja vaikeuttivat heidän mukanaan tuomansa taudit ja puuttumisensa Polynesian alkuasukkaiden perinnäistapoihin. Cookin matkat. Fitsiläistanssijat. Päällikkö oli kutsunut paikalle vähintään 100 esiintyjää. Heidän kiiltävä ihonsa heijasti soihtujen valoja ja heillä oli upeat sulkakoristeet. Näimme viuhkatanssin, jousi- ja nuolitanssin, nuijatanssin. Esitykseen kuului hidas lähestyminen katsojia kohti miesten keinuttaessa aistikkaasti vartaloaan. He seurasivat tarkasti tahtia. Joka liike toteutettiin kuin yhtenä miehenä. Viimeinen tanssi ilmeisesti jäljitteli kahakkaa. Vuoroon hyökkäystä, vuoroon perääntymistä vihollisen edessä. Olisi vaikea liioitella sitä kuvauksellisuutta ja vaikuttavuutta, jonka nämä soturit saivat aikaan ilmestyessään vähitellen yön pimeydestä soihtujen loisteeseen. Australian uudisasukkaat. Australian ensimmäiset asukkaat muuttivat Aasiasta noin 40 000 vuotta sitten. 1600-luvulla hollantilaiset ja brittiläiset, muun muassa Tasman ja Dampier, tutkivat maanosan rannikoita. Kapteeni Cook nousi 1770 maihin sen itärannikolle ja valtasi Australian Britannialle. Brittiläisiä uudisasukkaita, lähinnä rangaistusvankeja, alkoi tulla 1788. Abel Tasman. Rangaistusvangit. Lampaita ja kultaa. Kapteeni Cook. Cook saapui Uuteen-Seelantiin lokakuussa 1769. Hän tapasi maorien, eli Uuden-Seelannin alkuasukkaiden lähetystön. Cook miehistöineen vaihtoi heidän kanssaan ruokaa ja muita tarvikkeita. Kartoitettuaan Uutta-Seelantia 6 kuukauden ajan, tutkimusretkeilijät purjehtivat lännemmäksi. Australian rannikko tuli näkyviin 19. huhtikuuta 1770. Botany Bayssä, nykyisen Sydneyn kaupungin lähellä, miehistö keräsi satoja uusia kasvilajeja. He olivat ihmeissään nähdessään kengurun. Cook purjehti pohjoiseen rannikkoa tutkien.
Laiva ajoi karille ison valliriutan petollisilla vesillä. Cook onnistui irrottamaan sen ja pääsemään rantaan. Kun laivan vauriot oli saatu korjatuksi, löytöretkeilijät jatkoivat matkaa. Lähellä Australian pohjoiskärkeä Cook nousi maihin ja pystytti Britannian lipun valtauksen merkiksi. Luonnontutkijan matka. Kaikista näkemistämme kasveista laissaan erinomaisin on nimeltään Formium tenax. Kasvin lehdistä alkuasukkaat saavat pienellä käsittelyllä kaikki tarvitsemansa vaatekappaleet sekä joka käyttöön narut ja köydet, jotka ovat niin vahvoja, että niitä tuskin tohtii verrata hamppuun. Toisella tavoin käsiteltynä lehdistä saadaan vitivalkoista kuitua, joka kiiltää melkein kuin silkki ja on yllättävän vahvaa. Siitä valmistetaan heidän hienoimmat vaatteensa. Kun lehdet leikataan sopivan levyisiksi suikaleiksi, jotka sidotaan yhteen, saadaan kalaverkkoja. Näin hyödyllinen kasvi olisi epäilemättä suuremmoinen hankinta Englannille, varsinkin kun sen voi toivoa menestyvän siellä vaivatta, sillä se vaikuttaa sitkeältä eikä vaadi kummoista kasvumaata. Orjakauppa. Kun eurooppalaiset alkoivat perustaa siirtomaitaan Amerikkaan, he toivat Afrikasta orjia työhön plantaaseille ja kaivoksiin. Vuosien 1500 ja 1800 välillä Afrikasta tuotiin Amerikkaan noin 15 miljoonaa ihmistä, jotka orjakauppiaat olivat ostaneet Länsi-Afrikasta. Suurin osa heistä oli joutunut toisten afrikkalaisten vangiksi sodassa tai erityisillä orjanryöstöretkillä. Atlantin orjakauppa. Orjille ei koskaan suoda minkäänlaista makuusiaa, ei sairaille eikä terveille, vaan heidät sullotaan paljaille lattioille. Laivan liike ja heidän kahlensa saavat heidät usein täyteen hankautumia ja mustelmia. Joskus nahka on kokonaan hiertynyt hartioista, kyynärpäistä ja lantiosta. Miehet on aina kytketty parittain yhteen. Toisen oikea jalka, toisen vasempaan jalkaan. Kun sateella ja tuulella aukot suljettiin ja ristikko peitettiin, seurasi ripulia ja kuumetta. Kävin säännöllisesti katsomassa heitä, kunnes lopulta heidän osastossaan oli niin äärettömän kuuma, että sinne saattoi pistäytyä vain hetkeksi. Ihminen ei voi kuvitella mitään kauheampaa ja kuvottavampaa. Suuri määrä orjia oli tajuttomana. Heidät kannettiin kannelle, missä moni sitten kuoli. Ostettu ja myyty. Orjatyö. Zulut. Aina 1800-luvun alkuun asti Zulut olivat mitätön Etelä-Afrikan heimo. Sitten suuri Shaka-niminen kuningas teki heistä mahtavan soturikansan. Zulusoturit järjestettiin impeiksi, rykmenteiksi. Ne raivasivat tieltään naapuriheimot raaoissa valloitussodissa, jotka tunnetaan nimellä Fegaane. Myöhemmin Zulut joutuivat sotaan buurisiirtolaisia ja brittien armeijaa vastaan. Britit voittivat Zulusodat 1879. Orjakaupan loppuminen. Britanniassa ja Yhdysvalloissa syntyi 1800-luvun alussa liikkeitä orjien kauppaamista vastaan. Orjat kapinoivat usein, mutta orjan omistajat olivat mahtavia ja hyvin aseistettuja, joten kapinat kukistettiin yleensä helposti. Jyrkimpiä orjakaupan vastustajia olivat kristilliset ryhmät, esimerkiksi kveekarit. Britannia antoi lopulta periksi William Wilberforcen painostukselle ja kielsi orjakaupan 1807. Muita maita seurasi perässä.
Siirtomaasota. Siirtomaasota 1754-1763 oli viimeinen Britannian ja Ranskan välillä käyty sota Pohjois-Amerikassa. Molemmat osapuolet värväsivät intiaaneja. Irokeesit sotivat brittien puolella, algonkinit ja huronit ranskalaisjoukoissa. Britit voittivat ratkaisevan Quebecin taistelun. Euroopan valta. Intiaanit. Irokeesit olivat nykyisen New Yorkin osavaltion metsäseuduilla elävä sotainen kansa. He käyttivät sotamaalausta ja taistelivat nuijilla sekä tomahawkeiksi kutsutuilla lyhyillä kirveillä. Hidatsat viljelivät maissia ja kurpitsaa nykyisen Pohjois-Dakotan suurilla tasangoilla. Tällä tanssijalla on sulkapäähine ja kädessään jousi ja nuoli. Tlingitit elivät suurissa setripuisissa pitkätaloissa Tyynenmeren luoteisrannikon rehevissä metsissä. Tällä miehellä on kädessä helistin, hartioilla juhlakaapu ja päässä naamio. Hopit olivat maanviljelijöitä, jotka asuivat suurissa kylissä Arizonan erämaissa. Tällä tanssijalla on puunaamio ja hän esittää kuolleen esi-isän henkeä. Maailmansodassa. Latinalainen Amerikka. Espanja ja Portugali hallitsivat latinalaista Amerikkaa valtavina siirtomaina 1500-luvulta lähtien. Maanosan kreoliväestö alkoi kapinoida siirtomaaisäntiä vastaan 1808. Espanjan vallasta itsenäisyyteen pyrkivää liikettä johti kaksi erinomaista sotilasta ja valtiomiestä, Simón Bolívar ja José de San Martín. Vuoteen 1831 mennessä entiset Espanjan ja Portugalin siirtomaat olivat julistautuneet itsenäisiksi. Uudet valtiot. Sodat ja köyhyys. Yhdysvaltojen itsenäistyminen. Britannian suhteet Pohjois-Amerikan itärannikon 13 brittiläiseen siirtokuntaan tulehtuivat 1700-luvun lopulla. Kukistettuaan ranskalaiset siirtomaasodassa vuonna 1763, britit koettivat saada lisää valtaa siirtokunnissa, verottaa niitä ja rajoittaa vapaata kaupankäyntiä. Siirtokuntien asukkaat vaativat lisää vapautta ja valtaa hoitaa omat asiansa. Vuonna 1776 he allekirjoittivat itsenäisyysjulistuksen. Vapaussota. Uusi kansakunta. Itsenäisyyden julistaminen. Pidämme itsestään selvänä, että kaikki ihmiset on luotu tasa-arvoisiksi, että heidän luojansa on antanut heille tiettyjä luovuttamattomia oikeuksia ja että niitä ovat oikeus elämään, vapauteen ja onnen tavoitteluun. Näiden oikeuksien turvaamiseksi ihmisten keskuuteen on perustettu hallituksia, jotka saavat laillisen valtansa hallittujen suostumuksesta. Kun mikä hallitus tahansa toimii näitä päämääriä vastaan, kansalla on oikeus vaihtaa tai hävittää se ja perustaa uusi hallitus ja rakentaa sen perusta sellaisille periaatteille ja järjestää sen vallankäyttö sellaisiin muotoihin, jotka heistä itsestään tuntuvat parhaiten tuottavan heille turvaa ja onnea.